Isä, kiitos ja kunnianylistys. Ja ole ylistetty meidän Herran ja kuninkaamme. Sinä olet Herran Herran ja kuninkaiden kuningas. Sinä olet taivaan maan ja meren luoja ja kaikki mitä missä on. Sinä olet kaiken näkyväsi ja näkymättömän luoja. Ja Herra, ylistämme ja kunnioitamme yksin sinun yhdessäsi, sinun valta suuruuttasi. Herra, me kiitetään siitä, että me saamme kokoontua Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me saamme tulla tässä kallissa nimessä koolle ja olla turvallisena mielellä sinun jalkojesi juuressa, Herra. Sä oot tullut tänne kohtaamaan meitä. Anna meidän olla avoin mieli ja sydän. Mä sanon sulle nyt rohkeasti, nosta kätesi ylös. Ihan suoraksi. Aivan suoraksi taivasta kohti. Ja tämä on sen merkki, että me ollaan isä avoimia sun edessäsi. Tule tähän mun elämään niin nyt, Herra. Kosketa juuri minua tällä hetkellä. Me tahdotaan isä avoimesti ottaa sinulta vastaan. Vaikka se olisi vähän sellaista, Herra, joka tuntuu sillä, että se olisi nuhteluakin, Herra. Anna mun nöyränä ottaa vastaan se, mitä isä tahtoo mulle puhua. Herra, me olemme näin sun edessäsi. Me kuulemme sun tuoreesi, Herra. Kohta isä minua. Kohta minua. Sä saat omalla paikallasi siellä nyt. Pyydä nyt herättää, pyydä rakkaus siellä omalla paikallasi, halleluja. Me hetken rukoilemme ne kepeenä, selle kepeenä. Sinä rukoilet myös, sinä rukoilet siellä. Lakone lakone, maashole lakone, anna se. Halleluja, rukoile rakkaus, lakone lakone, maassa. Jos et ole ennen ääni rukoilemme, nyt on aika oppia Jeesuksen nimessä. Lakone lakone, maashole lakone, ja huuta noisi Jumalan puoleen. Kansan huuta noisi Jumalan puoleen, tekee maailman kotona maassa lakone. Hallelujah.
Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Sanon sinulle, Herra, tarkistaa sun sydäntäsi. Kiitos, että sydän palvelee. Kiitos, että sydän palvelee. Jeesuksen nimessä. Jotta sydän tarkistuu varmaani myöntiin. Halleluja. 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 Mun täytyy jollekin sanoa, että sä oot ollut kuule aiemmin, sä oot ollut lehmipaimenenä. Sä oot ollut kuule lehmien jäljessä kulkenut ja sulle on uskottu tämmöinen tehtävä. Muista, että Jumala käyttää sinua, Jumala kutsuu sinut nimeltään. Se, mikä oli, on ollut ja mennyt, nyt on uusi aikaa. Jumala tulee käyttämään sinua voimallisesti. Halleluja. Kiitos Jumala. Jeesus, sinua meitä tässä hetkessä. Sinua herra meitä. Anna meille anteeksi kaikki meidän syntimme. Anna herra semmoinen epäterveisyys ja semmoinen huoleton leimo, mikä meillä on sieltä herra. Anna meille anteeksi herra. Sielujen voittajana, Herra, että nyt on se aika, jolloin me pitää, Herra, kylvää niin, että sielut pelastuvat. Että me ei olla, Herra, vaan todella aina vaan ottamassa, vaan oltaisiin myöskin antamassa. Halleluja. Yeshua, elämä on todella mahtelee, Herra. Joku sanoo, Herra sanoo sinulle täällä jollekin. Sinulle sanotaan. Katso sinun sydämesi murheen, otetaan sinulta pois. Katso, minä puhun sinun sydämesi murheeseen. Siihen elämättömän elämän, siihen yksijäämisen, siihen hylkäämisen. Katso, minä puhun sinulle. Älä koskaan epäile, älä koskaan sano, minä olen niin yksin. Etkö tiedä, rakkaani, minä olen sinun kanssasi. Etkö voisi ymmärtää, minä olen sinun rinnallasi. Minä en koskaan sinua ykkää, eikä koskaan sinua jätä. Luota tähän minun lupaukseen. Vaikka sinun tarvitsee viehuu ja myrsky ja aallot lyötät ja sä näet paljon sellaista pahaa, niin tiedän, minä olen sinun kanssasi. Silloinkin minä olen sinun kanssasi. Ja minä kuljen sinun kanssasi perille saakka. Sinä saat tulla voittajana. Halleluja. Halleluja. Mä vaan koen hengessä, näen Herran kädet, älä kun laskeutu tämän paikan ylle. Herra laskee kätensä tämän paikan ylle. Kun Herra tulee tänne, kun Herra laskee ja koskee sinua, laskee kätensä ja koskee sinua, niin sä tulet olemaan vapaa vaimoistasi. Sä tulet lähteä täältä uudella sydämellä, uudella mielellä, uudella kevyellä ja askeleella Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra läsnäolostasi. Halleluja. Halleluja. Ja kiitän vielä, että isä otat meiltä nurjamielisyyden. Sellaisen nurjamielinen ja nurjamielisyyden. Jeesuksen nimessä. Mä en vieläkään voi lopettaa, mutta täytyy sanoa, että jollakin on sellainen irstas ajatus maailmaa. Herra tulee vapauttaa, kun sinne vaan anna tuvana. Ja sanoo, että minä olen tehnyt syntiä. Mä oon tehnyt irstautta. Mä oon ajatellut, mä oon tehnyt sellaista, vaikka se ei ollut tekoa sanoa ajatusta. Jeesus vapauttaa sinun sydämesi ja mielesi maailmaa. Ajatus maailmaa sinun Kristun. Täydelliseen tuhtauteen. Jeesuksen nimessä. Et voi ajatella, että kyllä Jumala antaa anteeksi, vaikka mä olen tällainen. Ei, sun täytyy muuttua. Ei Herra muutu koskaan. Meidän pitää muuttua Jeesuksen nimessä totisesti. Halleluja. Amen. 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 Meillä on hyvin tavallinen tapa meillä varmaan vähän kaikilla olla, että me yritetään muuttaa toinen ihminen. Meillä on hirveän sellainen innokas tapa muuttaa toinen ihminen. Ja hän sanoo kuitenkin, että meillä pitää muuttua. Ei yritetä muuttaa sitä toista, vaan pyritään itse muuttumaan Jumalan tahan mukaiseksi. Amen. Se on hirveän vaikea saada toista puolen muuttumaan. Jos on tällainen sellainen kivi järkele ja hanttiin panee kaikissa asioissa ikinä meneekö samaa mieltä. Ja sitten kun sä yrität muuttaa, niin sä kulutat elämäsi tukkaan. Rakas, päätä sinäkin, että Herra, mä tahdon muuttaa. Minä tahdon muuttaa. Tee minusta isä toisenlainen. Halleluja. Amen. Kuuntele. Tämä on Jesajasta 44.
tai ja ykkösestä eteenpäin ketään hiumaan siinä, että mitä tämä kaiken kaikkiaan piti sisällään. Mutta nyt kuulen Jaakobin, minun palvelijani ja Israelin, jonka minä olen valinnut. Näin sanoo Herra, sinun luojasi, joka on valmistanut sinut hamasta äidin kohdasta, joka sinua auttaa. Älä pelkää minun palvelijani Jaakob, sinä Jesurun, jonka minä olen valinnut. Jesurun tarkoittaa itse asiassa, se on Jumalan puhuttelu, hellitteli nimi Israelin kansasta, Israelista. Sillä minä vuodatan vedet janoavaisen tahteen. Halleluja. Ja virrat kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemensi päälle ja siunaukseni sinun pesanesi päälle. Mä uskon, että tässä ajassa eletään. Jumala on vuodattanut siunauksensa pesojesi päälle. Sinun rakkaillesi, sinun jälkeläisesi, sinun lastesi. Niin, että ne kasvavat nurmikossa kuin painut vesipurheen varmalla. Mikä sanoo, minä olen Herran oma. Ja mikä nimittää itsensä Jaakobin nimellä, joka piirtää käteensä Herran oma ja ottaa Israelin kunnian nimeksensä. Hallelujaa. Te saatte nähdä vielä, Herra on puhunut. Te saatte nähdä vielä, mitä suuria suunnitelmaa sinun vesojasi ja teidän vesäänne yli Jumalaa suunnitelmaa. Näin sanoo Herra Israelin kuningas ja sen lunastaja Herra Sebaot. Minä olen ensimmäinen ja minä olen viimeinen. Ei ole minua paitsi, ei ole yhtäkään Jumalaa. Kuka on minun kaltaiseni, hän julistakoon ja ilmoittakoon ja osoittakoon sen minulle siitä aikaan, kun minä perustin ikiaikojen kansan ja ilmoittakoon tulevaiset ja mitä tapahtuma on. Kuka puujumala tai kivijumala pystyy ilmoittamaan tulevia? Ei yksikään. Tiedätkö, tässä ajassa meidän tulee kuuluttaa tätä Jumalan sanaa myöskin. Ei ole muita. On vain yksi Jumala. Tässä ajassa meidän täytyy tehdä tyhjäksi kaikki muut jumalat. Kättenteot, puujumalat, kivijumalat, kaikki ne, mitä ihminen kunnioittaa ja kumartaa Jumalana. Kaikki jumalat, joita pienellä jillä kyllä kirjoitan. Myöskin sinä. Amen. Meidän täytyy korottaa elävää Jumalaa. Meidän täytyy korottaa elävää Herra Jeesusta Kristusta. Meidän täytyy korottaa Herra Sebaottia, sotajoukkojen Jumalaa. Hallelujaa. Kuka on minun kaltaiseni, hän kysyy. Hän julistakoon ja ilmoittakoon ja osoittakoon sen minulle, sanoo Herra. Siitä alkaen, kun minä perustin ikiaikojen kansan, ja ilmoittakoon tulevat ja mitä tapahtuma on. Älkää vavisko, älkääkä peljätkö. Enkö minä aikoja sitten antanut sinun kuulla ja sinulle ilmoittanut, että te olette minun todistajani? Kyllä, siitä aika kauan on, jo 2000 vuotta, kun Herra puhui, että te olette minun todistajani. Kyllä mä kahdellaan katselin äsken, että on se Herra surullista, että ei täällä ole ketään, ei ole yhtäkään jollaista todistusta. Mä kuitenkin uskon, että sun elämässä Herra on kohdannut. Ja tehnyt sulle vaikka ja mitä, mutta tämmöisessä tilanteessa saattaa tulla, että ei jaa, niin kuin, ei millään, vaikka tekin sydän sanoa, että menee todistaa nyt, mitä Herra sulle teki. Amen. Mutta se on aika luonnollista. Mä tiedän, että on, sinulla on todistusvoima pyhässä hengessä. Ja mikä ennen kaikkea, mikä todistusvoima? Ei vain se, että Jumala on parantanut tai Jumala on pelastanut, vaan todistus siitä, että Herra on meidän Herramme ja kuninkaamme. Me todistamme, Jeesus Kristus on Herra. Ei ole muuta. Ei ole muuta nimeä, ei ole maan päällä muuta nimeä annettu ihmiselle kuin Kristus Jeesus, jonka nimessä me pelastumme. Hän sanoi täällä, älkää vavisko, älkää kätelijäkö. Enkö minä aikoja sitten antanut sinun kuulla ja sinulle ilmoittanut, te olette minun todistajani. Onko muuta Jumalaa kuin minä? Onko muuta Jumalaa kuin minä, hän kysyy. Ei ole muuta pelastuskalliota. Minä en ketään tunne. Halleluja. Minä en ketään tunne. Jumala puhuu tästä. Hän ei tiedä muista Jumalista. Tiedätkö, että kaikki, mikä on muotoa, näkymätöntä ja näkyväistä, on kaikki Jumalan jalkana. Kaikki on hänen hallintavallassaan. Ei ole mitään, mikä muoto on, joka olisi yläpuolella Jumala. Ei mitään. Muistan kerran, kun olin erään afrikkalaisen pastorin kanssa
erässä tilaisuudessa tuolla Kainuussa. Ja hän, siinä oli ollut siellä, ihan vähänkin meidän kertoi, että täällä on ollut nyt rukous, viikonloppu on paljon tapahtumia. Ja siinäkin oli siinä seurakuntasalilla ollut jo tilaisuus, eli siellä oli ollut normaali Jumalan palvelusmeininki. Ja tuota, siellä oli ollut parikymmentä ihmistä paikallaan. Ja kun me tämän afrikkalaisen vastaavien kanssa mentiin sinne, niin se koko sali oli täynnä ihmisiä. Ja siellä oli se sama mies, pastori paikalla aloittamassa tilaisuutta. Ja hän kysyi siinä, me istutaan tämän afrikkalaisen miehen kanssa siinä etupenkissä, niin hän kysyi sieltä eiltä, että miksi tulit tänne? Tulitko katsomaan mustaa miestä? Pääsee katsoa minua, että en minä näe yhtään mustaa miestä. Missä ne ovat? Mä sitten en minäkään välitä. Se oli vähän ikävä aloitus, sillä hän vähän niin kuin nuhteli seurakuntalaisia, että miksi et tullut 10 aikaa, miksi et tullut 11 aikaa. No ei siitä sen enempää. Ei ole muuta pelastuskalliota, minä en ketään tule. Mä haluan pohjustaa tämän mun osuuteni tältä, että sä tänään tiedät ja varmasti tiedät, etkä epäile, ettei ketään muuta. Jos sulla on ollut joku sellainen, tiedätkö, on ollut joku halaileminen ja hamuaminen jonnekin muun suuntaan, niin nyt on viisautta ja nyt on viisainta ottaa oikea suuntaan. Ei ole muuta pelastuskalliota. Ei ole muuta mahdollisuutta pelastua. Mitä se pelastuminen on? Se on siirtymistä eräänä päivänä ihan kaikista elämää varten. Taivaan ihan uuteen. Sitä on pelastuminen. Luukkaan evankeliumissa sanotaan näin, täällä on 14 luku. Niin täällä 15 jäi sanoa näin, että kun Jeesus on juuri puhunut, niin hän sanoi, että autua se, joka saa olla aterialla Jumalan valtakunnassa. Autua se, joka saa olla aterialla Jumalan valtakunnassa. No niin minustakin tuntuu. Niin minustakin voisin sanoa, että minäkin voisin sanoa ihan saman lauseen sydämestä. Autua se, joka saa olla sieltä perillä. Jeesus oli juuri kertonut vertauksen miehestä, joka oli laittanut pidot. Tai itse asiassa siellä oli häät. Ja hän sanoi, että kun joku kutsuu sinut häihin, niin älä asetu sinne ensimmäiselle sijalle, vaan jos siellä on sinua joku arvollisempi, niin sä tulet huomaamaan, että hän, joka on sinut kutsunut ja kutsunut myös sen toisen, niin tulee sanomaan sinulle, että anna sija tälle näin ja mene sinä tuonne sitten vähän jalkkaralle istumaan. Minä suurin näin sanon tätä suoraan Jumalan sanasta, mä muotoilen tätä. Ja silloin sä joudut häveteen siirtymään viidensellä paikalle. Se on kyllä kumma juttu, että ei seurakunnassakaan välttämättä, ehkä tässä niin ensimmäistä sijaa ensimmäinen. Otetaan täältä. Sä etit sen viimeisen penkille. Mä en tiedä, mikä sun ajatuksia silloin onko sä menet viimeiselle penkille, mitä seinään vastaat, kukaan ei pääse tuuppiin sua takapäin. Ehkä siinä on se, että mä oot sä tullut tarkkailemaan, tai oot sä tullut kuuntelemaan, vaan oot sä tullut miettimään, että mitäköhän täällä on tullut tämän tapahtunut. Ja sä oot mennyt sinne ihan hyvällä, vilpittömällä sydämellä. Sitten on niitä, jotka haluaa tulla aina etupenkkiin. Eräs pieni tyttö, hän ei ollut kuin 5-vuotias ja oli hirveä tungos erässä kokouspaikassa ja ei käynyt yhtään paikkaa. Ja yksi paikka oli siinä auki. Ja mä sanoin, että täällä on yksi paikka. Hänelle sanoi, että ei sitä saa viedä, kun se on tuolle pikkutytölle tuolle Jeminalle. Se on varannut sen alkuillasta. Ja Jemina tuli sitten siihen pikkutyttö istua napotaan siihen etupenkiin. Hän varasi hyvissä ajoin etupaikan. Ja hän sanoi, että hän haluaa kuulla kaikki, mitä puhutaan. Ei hänellä huono kuulo ollut. Mutta hän halusi olla siinä ajan hermolla, olla siinä oikein lähellä, kuulemassa mitä puhutaan. Vaan kun olet kutsuttu, mene ja astu viimeiselle sijalle. Ja niin on se, joka on sinut kutsunut sisään tullessaan sanalla sinulle ystävän, että astupa ylemmäksi. Silloin sinulle tulee kunnia kaikkien pöytäkumppaniasi edessä. Ja sitten hän sanoi Jeesukselle sillä, jokainen, joka itsensä ylentää. Mutta joka itsensä alentaa, se ylennetään. Annetaanko Herran tehdä sen meille? Annetaanko Herran tehdä? Mua puhutti hyvin paljon siinä vaiheessa, kun Herra kutsui. Tämä sana, jonka hän sanoi, alin omaa minulle. Aina kun joku rukoilee mun puolesta,
aina tuli vaan, että minä en kunniaani jaa. Minä en jaa kunniaani. Niin useasti se sanoi, että mä jopa sanoin Herralle, että miksi mä en saa ikinä mitään muuta sanaa kuin missä tahansa, kuka tahansa, kun mä menen rukoiltavaksi. Aina vaan Herra sanoi sinulle, että minä en kunniaani jaa. Mä tiedän Herra sen, mä uskon sen, että sä et jää kunniaasi. En ollut vielä palvelut, jossa millään tavalla. Mutta se ei kauheasti mua aina rakentanut. Minä en jaa kunniaani. No kyllä mä tänään sen ymmärrän. Jumala ei jaa kunniaansa. Tiedätkö, meidän joukosta täällä, jokainen, joka on Jumalalle otollinen, hän valitsee. Hän ei katso henkilöä. Hän ei katso, mitä rotua, mitä säätöä, minkälainen kasvatus, minkälainen koti sinulla on ollut, miten hyvä maaperä sulla on ollut kasvaa hengelliseen työhön. Eihän sellaista katso. Hän ottaa sen käyttöönsä, kello altis sydän. Halleluja. Tälläkin hetkellä täällä on useampi altis sydän. Jeesus ottaa altiin sydämen käyttöönsä. Halleluja. Ei ole katso, ootko sä komea vai ootko sä kaunis vai ootko sä jotenkin vähän enempi podia kuin toisella tai onko sä jotain merittiä muuten koulutuksellista merittiä sun elämässäsi. Ei se Herralle merkitse mitään. Vaikkakin oletkin koulutettu, se on hyvä. Mutta Jumala ei katso tällaisia tilanteita, kun hän etsii ihmisiä palveluksen työhön. Hän katsoo altista sydäntä. Muistatteko, että Saul oli muita pitempi ja komia ja se oli niin komia, että oli kuinkahan korkealla pää oli muita. Ja hänestä sanottiin, että hän oli kaunis mies. Mutta hän piiloutui silloin, kun hänelle tehtävää jäättiin, eli ensimmäistä kuninkuutta, joka sitten hänelle tulikin. Hän sanoi sille, joka on siinä, ja hän sanoi sille, joka on sinut kutsunut, kun laitat päivällisiä tai illallisia, älä kutsu ystäviä, äläkä veljiä, äläkä sukulaisia, äläkä rikkaita naapureita, etteivät hekin vuorollaan kutsuisi sinua, että sinä sitten saisi maksua. Vaan kutsu, kun pidät pitoja, niin kutsu köyhiä ja raajarikkoja, rantoja ja sokeita. Kuinka monesti me tehdään näin? Kuinka monesti rakastat illallisia laitteessasi mennyt kadulle ja katsonut, että löytyykö sieltä tähän kaltaisen ihmisiä? Tämä on vähän sana, mutta me ei kyllä toimita näin. Vai toimitko sinä? Olenko kertonut sinulle joskus tyttärestäni, joka minun kauhukseni teki jotakin. Minun kauhukseni ihan oikeasta kohdasta kertoi. Hän asutti täällä pääkaupunkiseudulla ja hän oli sellainen tapa, että hän aina otti muutaman kerran teki voileipiä kotonaan, pussiin, muovikassiin ja sitten se lähti tuonne asemalle katselemaan, että onko siellä joku sellainen, joka tarvii ruokaa. Ja kerran kertoo minulle, että siellä oli sellainen vanha pappa, joka oli tosi riutunut ja huonokuntainen. Ja hän sitten antoi siihen ruokaa ja sitten hän otti sen mukaansa kotiin. Ja siellä tämä pappa meni suihkuun. Ja sitten vielä pänkikuukassa tyttäreni sanoi, että hän leikkasi varmaan kynnetkin, kun oli niin kauhean pitkä. Mä haukoin henkeäni. Siis kotiin. Joo. Ja sitten kun hänellä käynyt suihkussa ja saanut puhdasta vaatetta, niin sitten mä vein hänet takaisin, mistä oli ottanut. Ja mä ajattelin, että kyllä se on niin kuin Jumalan sydämeltä olisi meille kaikille, että ne huomattaisiin se vähän osanne, huomattaisiin se, mille ei mitään ole. Mä ihan myönnän, että mua hiukan järkytti siinä kohti, kun hän kertoi sitä sitten, että mutta näin kuitenkin tapahtui. Kun sä laitat niitä pytoja, niin kutsu köyhiä ja raajarikkoja ja rampoja ja sokeita, niin sinä olet oleva autua, sanoi Jeesus, autuaksi julistaminen. Koska he eivät voi maksaa sinulle, ajattele kun ei voi maksaa, niin Jeesus sanoi, että sinulle maksetaan sitten vanhurskaisten ylösnousemuksessa. Siellä on meidän palkka. Sana sanoi, että Jeesus, kun hän tulee, hänellä on palkkansa mukanaansa. Ja hänen työnsä ansio kädelle edellänsä. Kun Jeesus tulee, hän tuo sen, mitä me tarvitaan. Ja vielä sitäkin, mikä puuttuu, hän antaako tulee. Siinä sitten joku näkee hänen pöytäkumppaneista ja sanoo, autua se, joka saa olla aterialla Jumalan valtakunnassa. Halleluja. Ootko sä varma siitä, että sä oot elämän päivänä aterialla Jumalan valtakunnassa? Kuinka moni kokee tänä päivänä varmuutta siihen?
Etkö ole ihan varma? Sä mietit, että olisiko kyllä. Se, että miten sä olet siellä, juontaa siitä, että sä oot Jeesuksen oma. Sä oot antanut koko elämäsi Jeesukselle. Sä elät hänessä ja Jumalan sanan totuudessa. Ja sä pistät pois kaikki pahan, kaikki mikä houkuttelee kietoa, syntielämä. Sä oot Jeesuksen oma. Ja Pyhä Henki asuttaa sinua. Pyhä Henki on sinun sisimmässä. Amen. Ilmestyskirjassa sanotaan, että autoilta ovat ne, jotka ovat kutsutut Karitsan haa-aterialle. Ja nämä sanat ovat totiset Jumalan sanat. Ilmestys 19 sanoo näin. Autoilta ovat ne, jotka ovat kutsutut. Ei vaan, että me mennään sinne, vaan me ollaan kutsuttuja siihen tehtävään. Siihen osaan itse asiassa. Jumala on kutsunut meidät. Kun tulee illallisaikaa, hän lähettää muutamia palvelijoitaan sanomaan niille kutsutuille. Tulkaa, kaikki on valmistettu. Kaikki oli valmiita, mutta he kaikki sanoivat. Kuule, ikävä kyllä mä en nyt pääse. Ensimmäinen sanoi, että olen ostanut pellon ja minun täytyy lähteä sitä katsomaan, että pyydän, että pidä minua estettynä. Toinen sanoi, että minä otin vaimon ja sen tähden ei voi tulla. Ja palvelija tuli takaisin ja sanoi, että nyt on kerrottu kaikki, mutta ei tule, ketään ei tule. Mene kiirusti kaupungin kadulle ja kuille ja tuu köyhät ja rajalikot ja sokeat ja rammat tänne sisälle. Joku sanoi, että mä oon ostanut pellolle, niin mun pitäisi mennä nyt sitä sitten vähän kattelemaan siellä ja katsomaan. Pyydä sinä minuakin, pyydän pidä minua estettynä. Mitä tänä päivänä tehdään? Kun on seurakunnan kokous, niin mulla on kuule just se, tiedätkö, se ompelukerho. Ja kuule, mä justiin tänään luvannut mennä pingoa pelaamaan kuule ystävien kanssa. Tai tiedätkö, että mulla on justiin se harrastus, mikä on ainoastaan tänä iltana. Mulla on pakko mennä siihen harrastukseen. Sitten sitä paitsi mulla on tänään sali-ilta. Mä oon maksanut siitä paljon, en mä malta olla pois sieltä. On meillä kuule esteitä, kun pitää mennä kohtaamaan Herraa. Uskovien yhteydessä, uskovien kokouksessa. Kuuntele, mitä Jeesus sanoo. Sillä minä sanon teille, ettei yksikään niistä miehistä, jotka olivat kutsutut, ole maistava minun illallisiani. Vähän etelään, vähän tiedätkö, niin vähän innotonta on välillä kyllä Suomen siunassakin hengellinen elämä. On niitä, jotka on intoa ja tulta täynnä, ja sitten on enemmän niitä, jotka ovat lannistuneita ja käyneet hitaiksi kulkemaan, hitaiksi uskomaan. Herra, auttakoon meitä. Sillä se päivä on tuleva. Me sana sanoo, että Jeesus tulee vielä toisen kerran. Jeesus on kerran syntynyt maailmaan, elänyt miehenä, miehen muodossa. Ja hänet otettiin ylös taivaaseen ristin kuoleman kautta. Ja hän elää. Hän ei jäänyt hautaan, hän olisi ylös. Halleluja. Hän elää. Eikö ihan asia? Ajattelis, meidän Herran elää. Ei ole kuule kuolleena siellä jossakin haudassa, puntarahaudassa, pötkätä kuulee maatomassa. Ei ole. Hän elää. Ja sana sanoo ja lupaa meille, että hän on tuleva takaisin. Ja kun hän tulee takaisin, ei hän tule enää tekemään sitä, mitä hän teki ensin. Hän sovitti maailman synnit. Hän sovitti maailman synnit. Hän ei tule enää sovittamaan syntejä. Hän ei tee sitä toista kertaa. Toista kertaa hän ei sitä tee. Hän tulee hakemaan omansa pois. Tempaus on oleva ihan todellinen tapahtuma. Rakas, pidä huoli siitä, että olet mukana sinä päivänä, kun se päivä on milloin. Se on hankala homma, me ei tiedä. Me yksikään meistä ei voi tietää, milloin Jeesus tulee hakemaan morsiantansa. Milloin seurakuntansa tempaamaan ylös tuonne pilviin. Mutta siinä se onkin se koettelemisen paikka. Siinä se onkin kuule se uskovan kirvoittelun paikka, että me pysytään kaiken aikaa Kristuksessa koko ajan. Halleluja. Ei hävetä todistusta Jeesuksesta. Ei eletä siellä maailmassa maailman tavoin. Eletään maailmassa Kristuksen opetuslaitoksessa. Se on 1-2, 1-2, 1-2.
salama näkyy idestä länteen saakka, salama ei mahtaa. Ja hän tulee. Hän tulee. Me ei voida tietää tarkasti, mutta Jumalan sanan vallassa, miten se tapahtuu. Se ei ole tapahtunut koskaan aikaisemmin. Se on uudenkin tapahtunut, mutta se tapahtuu, mutta hän tulee. Ootatko näin Jeesusta? Halleluja, on kiva kuulla, kun seuraavan sanan. Seuraavan sanan, aamen. Ja se tarkoittaa, että totta se on, minä odotan Jeesusta. Meidän tulee odottaa häntä. Ei Jeesus voi itse kiirehtää sitä tulemista. Ei hän voi, koska se hän ei tiedä. Ajattele sanassa, että enkelit tiedä, ei Jeesus tiedä, yksi isä tietää. Isä tietää. Ja uskon, että se aika on lähempänä kuin ennen ja kuin koskaan. Mä uskon, että se aika on lähellä. Se aika on lähellä. Herra sanoi, että minun valittuni, pysykää minussa. Pysykää minussa. Pysykää minä sanassani. Pysykää minä sanani totuudessa. Älkää suostuko mihinkään muuhun. Älkää ottako mukaan minulta tulevaa vastaan minun sanani. Vaan luottakaa ja koetelkaa. Katso, minä en koskaan omiani hylkää enkä jätä. En koskaan. Jos syyttäjä sanoo sinulle jotain, älä uskoa. Luota minun lupaukseeni. Minä olen pitänyt sinusta huolen. Sinä et ehdi. Ja te ette ehkä kaikkia tehdä, kun minä tulen. Te ette ehkä kaikkia vielä kaikkiin maailman paikkoihin ja kaupunkiin, sillä minä tulen. Minä tulen pian. Minä tulen pian. Pitäkää se, mikä teillä on, ettei kukaan ottaisi sen kolmaseen. Pidä se, mikä sinulla on. Uskalla olla rohkea. Uskalla olla valmis palvelemaan niitä, jotka tarvitsevat lähimmäisen apua. Uskalla näyttää rakkauttasi lähimmäiseen. Katso se rakkaus, mikä minussa sinun on. Se tulee virrata sinun lävitsesi. Se ei ole vain sinun varten, vaan se on virtana sinun lävitsesi kulkeva. Ja vie sanaa eteenpäin, koskettaa rakkauteni voimalla niitä, jotka sitä tarvitsevat. Sen tähden rakkaani, ole rohkea. Ole rohkea. Ole rohkea, isämme rukoilemme, isämme meille uskoa. Sillä näet teillä, että meillä ei aina ole lähestulkoonkaan varmuutta, eikä uskoa siitä, että me jaksetaan loppuun asti. Ja uskoa siitä, että Herra, sä mua kohtaat. Ja uskoa siitä, että sä oot parantajana tänäkin päivänä tässä. Ei meillä isä ole aina uskoa, me epäillään. Mä ajatellaan, että kyllä sä Herra muita autat, mutta miksi et minua? Ja tänä päivänä uskon, että sinä haluat kohdata juuri minua. Juuri minua tänä tänään. Halleluja. Kiitos, että pidät Herra meistä niin hyvää huolta. Minun on pakko sanoa tähän väliin, että ihan pakattua. Se, että tuo on mahtavaa, kun tuot esille, että Jeesus tuo on lähellä. Sitä ei vähän kuulla missä. Se on tosi, että näin on. Että ihmiset heräis mielipäät sitä, että missä mennään omassa henkilökohtaisessa elämässä. Amen. Ja se mikä meillä on, meidän pitää vaalia oma vaellusta. Tänä päivänä vähän sellainenkin mentaliteetti olemassa, että me vähän vahataan mitä ne muut ja miten se toisen uskoelämä oikein menee. Me katsotaan, että miten tuo ja ollaan valmiita tuomitsemaan ja näkemään toisen uskon elämässä tuota ja tätä vaillinaisuutta ja vikaa. Mutta oma elämä saattaa olla ihan rempallaan. Ja yleensä niin onkin, että me niin paljon huolehditaan toisesta, niin silloin meidän oma temppeli onkin epäpuhtaassa tilassa. Ja Herra sanoi mulle eräänä kertana tässä jo aikaa, että kyllä te ihmiset kaunistatte omia kotejanne, mutta minun temppelini on rauniotilassa. Ja Herra haluaa tämän oman rakennuksensa, sen mikä sinä rakas olet, Jumalan temppeli. Hän haluaa, että se on kunnossa. Mä uskon pikkulapsen tavoin, että taivaassa on varastohuoneita, josta voi Jumala kyllä mielellään antaa varaosia silloin, kun joku ne tarvitaan. Mutta meidän täytyy rukoilla ja uskoa, että Herralla on se terve olkapää mahdollisuus antaa, kun me rukoillaan ja kyllämme. Yleensä käy niin, että me rukoillaan joku aikaa ja sitten me, ei Jumala vastannut. Ei se auta. Ei, mä saa apua Herralta. Ja kuitenkin Jumala on varmasti kuullut ja vastaa omalla tavallaan. Älä ole epäuskovainen, ole uskovainen ystävä. Ole uskovainen. Vaikka miltä näyttäisi. Mulla monta kertaa tulee henkeen sellainen sana, että vaikka me ei nähdä, että me on kaiken vielä tapahtuvaksi, mitä ollaan rukoiltu, niin siitä voi olla, että mä uskon, että se tapahtuu. Uskokaa niin kuin se teillä jo olisi. Sana kehottaa niitä tekemään. Mutta me helposti lannistutaan. Me helposti annetaan periksi.
Ja kuitenkin teillä, ystävät, mä saan nähdä ja mä saan kuulla kaiken aikaa siitä, miten Herra toimii. Miten Jumalan pyhänkin toimii ja parantaa. Oli ihana kuulla edellisen viikon aikaan, siitä nyt pari puolitoista viikkoa aikaan, olin Kainuussa, niin siellä äiti tuli sanomaan minulle, että tiedätkö Pekka, että viime kerralla kun olit täällä, niin mun poikani tuli rukoiltavaksi, kun siinä on tosi vaikea epilepsia ollut. Hän on 5-vuotias. Hän tuli sanomaan nyt viime viikolla, että tiedätkö Pekka, että mun poikani parani. Halleluja! Se oli suuri Jumalalla on voima kuule täällä sähkökäyriä kuule muokata täällä maa-alueella kuule ihan niin kuin hän tahtoo. Ja tämä poika vähän myöhemmin samana iltana tuli sinne. Ja mä sain tavata tämän pojan, en mä muistanut häntä sitten, mutta sitten muistin, kun hän tuli siihen ja mitä se on? Ihana, kiitos Jumala, että hän tuli itse todistukseksi siihen. Ja me tiedetään, mikä huoli ja hätä on vanhemmilla lapsesta, joka saa puhdistuskohtamuksia. Niin se on kiva katseltavaa. Ja hän sanoi, että ei ollenkaan sen jälkeen tullut kohtauksia. Halleluja! Haluatko kuulla yhden toisen tuoreen tarinan? Kuinka lyhyesti mä sanon sinulle kerrottua? No, se alkaa siitä, että mulle tuli puhelu, jossa vaimo sanoi, että voisitko mennä rukoilemaan mun miehen puolesta, että hän on tullut ouksiin, on hänet tullut. Ja mä sanoin, että kyllä mä voin mennäkin. Ja sitten siinä meni kuitenkin puolitoista viikkoa aikaa, ennen kuin mä ehdin. Ja tunsin siitä jo suurta huomaa omaa tuntoa, että mä en ollut mennyt sinne saman tien, kun se puhelu tuli. Koska vaimo sanoi, että se mies on huonossa kunnossa. Ja niin, sitten mulle kerrotaan, että vaimo kertoi, että hän, olikohan se, että se mies kertoi mulle, että hän tuli kovan kuumeeseen. Yksi olisi vaan kova kuume, eikä se hellittänyt eikä lähtenyt. Ja sitten hän tietiin sairaalaan, koska kova kuume oli ollut pitempään. Ja tämä veli olikin keuhkokuumeessa. Ja kun hän siellä sitten on siellä oksissa, niin siellä havaitaan sitten hänellä munuaisten vajatoiminta, veren myrkytys, hänellä oli kädessä ja jalossa tukokset, ja tilanne oli itse asiassa hengenvaarallinen. Ja mä rukoilen hänen puolestaan niin tämän illalla puhelimessa, ja vaimo oli sanonut minulle, että se oli masentunut se mies jo, että siellä kyllä usko kyllä tosi tiukilla nyt. Että se usko heittää, ja myöhemmin mieskin sanoi, että semmoista lamaantumista tuli usko elämässä. Ja mä kuulin, miten se mies oli muuttuneessa tilassa siellä, kun mä rupailin hänen puolestaan. Seuraavana päivänä menin häntä katsomaan hyvin pienellä aikataululla, oli kiire. Ja mä vein hänelle rukousliinan. Sä tiedät tämmöisiä rukousliinoja on. Mulla täälläkin tämä. Ja tämmöisen samanlaisen mä vein 2 kappaletta sen mikroon. Ei siinä vielä, että hän oli munuaistulehduksessa ja oli verenmyrkytyksessä, mutta hänen sydämessä havaittiin, että sydämen läppä täytyy vaihtaa. Ja lääkäri kysyi häneltä, että suostutko leikkaukseen, että sydämeltä vaihdetaan uusiksi, eikä miehellä ollut kauheasti vaihtoehtoja. Ja se rintakehä avattiin ja vaihdettiin keinotekoinen läppä hänen sydämeen. Ja hän sanoi, että siinä niin kuin aukesi tukokset. Ja se munuaisvaihdolla tuli terveeksi siinä kohti, kun he leikkasivat hänen sydämen tämän rintakehän auki. Mutta tuntuu, että siihen olisi ollut jo tarpeeksi, mutta tämä veli saikin sitten sairaalaan. Ja siinä vaiheessa, kun minä menin häntä katsomaan, hän oli 2 viikkoa ollut rintakehä auki, haava auki, koska sairaalan bakteeri runteli häntä. Hän oli hyvin väsynyt, hyvin kivulias silloin, kun mä olin hänen luonaan siellä semmoisessa suljetushuoneessa, mikä se on sanakaan, ei teholla vaan eristyshuoneessa kyllä. Menin hänen tykönsä, en ole aikaisemmin muovihansikas kädessä voinut ketään öljyllä. Tällä kertaa mä sen tein. Ja hyvin lyhyesti rukoilen, kiitän Jumalaa parantumisesta. Kiitos, että tuo haava menee umpeen ja bakteerit lähtee hänestä Jeesuksen nimessä ja tämä mies ei kuole vaan elää. Ja meni kokonainen vuorokausi, tuli lauantai, mun tuli sähkö, siis tekstiilisesti tuli puhelimeen, että sellainen ihme on tapahtunut täällä. Mä luulin ensin, että se vaimo lähettää mulle, mutta se olikin sitä potilaalta. Että tänä päivänä mut viedään leikkaussaliin ja haava umpeutetaan ja sieltä otetaan imulaitteet ja kaikki pois. Ja hän myöhemmin on laittanut mulle viestiä ja sanoi, että hän on ihan pökkyrissä. Hän ei tiedä, että hän on, että miten päin hän olisi, hän on niin täpimessä, että niin äkkiä kaikki tapahtuu. Se umpeutuu se haava nyt silloin ihan päällä kunnolla, se on vieläkin, mitä se kaveri on sairaalassa. Mutta että se parantuminen tapahtuu hyvin äkkiä. Ja hän oli ihmeessä ja hän sanoi, että kyllä Jumala on ihmeellinen, että kyllä hänen uskoelämä muuttui arvata saattaa, koska lääkärit eivät antaneet ihan selkeää selvitystä hänelle.
Ja se, mikä siinä vielä on, niin vaimo sanoi, että hänen rintakehänsä alkaa niin kuin, tavallaan niin kuin, antaa periksi. Että se rintamuusto alkaa siellä saamaan kanssa reaktiota siitä bakteerista. Tämä veli kertoi sitten minulle, että hän näki unen, ei unen vaan näyn palvella ollessa, hän näki semmoisen näyn, että hän, Jeesus oli tässä. Hän on palvella, hän näkee näyn, hän kävelee Jeesuksen kanssa kahdestaan. Ja he tulevat semmoisen avoimen haudan ääreen. Ja hän seisoi siinä haudan ääressä ja Jeesus antaa hänen ymmärtää, että tämä hauta on sinua varten. Ja se mies sanoi, että ei vielä. Ja sen jälkeen hän katsoi Jeesuksen ja Jeesus katsoi häntä, hän kuvaa, että 3-4 päivää siellä osastolla se Jeesuksen läsnäolo oli koko ajan siinä huoneessa. Kun hän katsoi minua, se oli täynnä rakkautta ja armahtavaisuutta se hänen katseensa. Ja sitten hän sanoi, Jeesus ei puhunut mitään, mutta hänen henkeen tuli sana. Jeesus sanoi, tule, että seuraa minua. Ja mies sanoi, että kääntyi Jeesuksen kanssa siitä ja lähti kävelemään pois. Ja siihen kohti Jeesus hävisi. Ja mä sanoin, että voi kiitos Jumalalle. Vaikka Jumala on näin armollinen, että hän tuo sen hautavaihtoehdon, jossa haluat valita haudan ja kuoleman. Se on mahdollista valita. Mutta kuinka kukaan meistä haluaa valita kuoleman? Eikö me valita kaikki elämää? Amen. Tämä veli halusi valita elämän Jeesuksessa ja lähti Jeesuksen kanssa seuraamaan häntä. Ja niin kuin sanottu, tämä kaikki on vielä keskeneräistä. Veli pääsee ilmeisesti kotiutetaan ihan kohta. Olen tänä päivänä hänen kanssa viestitellyt, että haluan tietää, mitä tuolle veljelle kuuluu. Ja me kiitetään Herra siitä, että haluan rukoilla sun kanssa sen puolestaan. Herra, kiitetään siitä, että sä kosketat kaikkia elintoimintoja hänessä. Ja kiitetään siitä, että se läppä, mikä leikattiin, niin siellä kaikki, Herra, aina tulee kohdilleen hänelle. Jos siellä jotain vielä on arvoissa epävarmaa ja heikkoutta ja heittelevää, niin Herra, kiitos, että sinä kaikkien ne ruumiinsa arvot tasapainot. Jeesuksen nimessä. Ja Herra, kiitos, että tuo veli haluaa nyt seurata koko sydämisesti sinua. Se on ihmeellistä, Herra. Kuolema yritti ottaa hänet ja usko oli hävinnyt hänen sydämestään. Mutta Jeesus, sä toivotit hänen elämää ja hän elää. Hän elää ja kaikisesti hän elää nyt fyysisessä ruumiissaan. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että voitto tuli Kristuksessa Jeesuksessa. Me kiitämme voittajasta. Siinä on Herra tuota vaimoa ja siinä on Herran perhettä. Minä en tiedä, onko heillä lapsia vai eikö, minä en heitä ole tuntenut. Mutta siinä on tuota perheväkeä. Me jätetään koko perhe sinulle, Jeesuksen nimessä. Varmaa on se, että ilmeinen ihme on tapahtunut tämän miehen elämässä. Sitä ei kukaan voi kiistää. Se on ihmeellistä. Hallelujaa. Kiitos Herra. Jeesuksen nimessä. Amen. Sä tiedät, että Jumala herättää kuolleetkin eläviksi. Musta on ihan, mä rakastan sitä Raamatun paikkaa, kun Jeesus tulee kaupunkiin, missä on juuri hauta ja saattu ja menossa sinne ja haudataan perheen ainoalta poikaa. Jeesus menee sinne ja tarttuu niistä. Mä voin kuvitella, että ne on sellaiset jonkinlaiset ritsit tai sellaiset, en mä tiedä millä, mä en tiedä tarkkaan minkälaisilla tämä kuollut poika makasi. Mutta joka tapauksessa häntä oltiin hautaamassa, me tiedetään, että Israelissa haudataan saman vuorokauden aikana, kun tulee kuolemakohtaan jotakuta. Ja tämä poika oltiin hautaamassa ja äiti totta kai suree ja itkee ja murehtii aimakaistaan. Jeesus tulee siihen. Ihana tietää, että Jeesus tiesi sen elämästä ja elämässä syntyi. Ihana tietää, että Jeesus tiesi sen naisen kaupungin vaimon, joka itkee ainoakasta poikaansa. Hän tiesi tämän vaimon. Ja hän meni sinne. Ja ensimmäinen sana, mitä hän sanoi vaimolle, älä itke. Älä itke. Sen enemmittää menee ja ottaa kiinni niistä. Ja sanoo, puhuu tälle kuolleelle miehelle, nuorukaiselle. Hän puhuu, hän sanoo hänelle, nuorukainen, minä sanon sinulle, nouse ylös. Ja sä tiedät, mitä tapahtui. Nuorukainen nousi istumaan siinä. Yksäs tilaa. Halleluja. Siinä mahtoi kyllä hauta ja saattui olla hammastuksissa. Ehkäpä joku kauhuissaan juoksi pois ja joku sanoi, että ei ole tällaista ennen koskaan nähnyt. Hyvä ihme, että sehän heräsi tuo poika hetkiin. Oliko tässä kohti, kun Jeesus sanoi, että antakaa hänen syödä. Antoi hänelle äidilleen. Mutta tiedätkö, se tapahtui Jeesuksen aikaan. Mutta tänäkin päivänä, muista, on mahtavaa, kun koko ajan kuolee terä henki.
Ja nyt mä puhun siis hengissä kuolleesta ihmisestä. En kuule, en puhu sulle ruumillisesti kuolleesta ihmisestä, vaan puhun sinulle hengissä kuolleesta ihmisestä, joka ei ole koskaan saanut kokeakaan elävää henkeä elämässä. Ei ole. Mä sanon, että kuolleita ovat ne, jotka ei ole vielä heränneet henkiä. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Mä uskon, että täällä on suuri osa ihan eläviä. Vai onko vielä joku kuolleessa tilassa? Ehkä sinä et tiedä, vai tai sitten sinä tiedät. Sinä tiedät sen, että Jeesus ei ole tullut vielä sun sydämen asumaan. Sä et ole vielä antanut lupaa hänen tulla. Koska Jeesus kutsuu meitä ja me otetaan vastaan. Tahdotko? Tänäänkin on ihana paikka. Tänäänkin on pelastuksen paikka. Ihana paikka. Halleluja. Sä voit tehdä vaikka mitä valintoja. Sä voit tehdä suuria asioita elämässä. Suurin asia on se, että sinä pyörät väkinä Jumalan käden alle ja sanot, että mä oon syntiä tehnyt ja mä haluan Jeesuksesta tukea hallitsemaan elämään kaikki mun viimeisen päivänä. Herra, mä haluan elää sinun kanssasi ja sinussa. On ihana nähdä. Mä aina iloitsen sydämessä siitä, kun se ihminen, joka siinä on, ja hän sanoo, että en ole Jeesuksen oma, on tullut vaan rukoiltavaksi. Haluatko tulla Jeesuksen omaksi? Haluan. Ja kun ruvetaan rukoilemaan sitten syntisen rukosta, niin se vesiputous on aivan valtava. Silloin aukeaa kaikki tiedänsä esteet ja silloin alkaa tulemaan kyyneleitä kovasti. Varmaan niillekin kyyneleillä eilen, joilla olisi Jeesus siellä voinut pestä. Kyllä niitä niin paljon oli siellä erällä ihmisellä, joka jätti elämässä Jeesuksessa. Ihanaa. Ja sä sanot, että jos yksi jättää, mitä sulla on merkitystä? Halleluja, sillä on yksi pelastunut. Joka ikinen yksi sielu on arvokas Jeesukselle. Hän ei odota, että tuhannet pelastuu. Mä odotan, että yksi ihminen saa armon Jeesuksessa. Herra sanoi minulle, että kun sä puhut ja sata kuulijaa, ja jos sä oot yhdelle ihmiselle puhunut hänen asioistaan, sä oot tehtäväsi tehnyt. Se paljon helpottaa tehdä meidän palvelutyötä, kun sun ei tarvitse ottaa mitään sitä vastuuta, mikä Jumalalla on. Se vastuu meillä on, että puhumme Jumalan sanan, niin kuin se kirjoitettu on. Amen. Se kiitos, että tämä rukosiina sinä nyt tässä hetkessä sinulla. Kiitos, että tämä rukosiina tulee tekemään sen, mitä varten sinä nyt haluat antaa tämän ystävälle. Kiitos Herra. Jeesuksen nimessä. Kiitos, että ystävä on tehnyt vaikastansa. Amen. Tämä on sun. Herra sanoi, että meillä on monta kertaa enemmän epäuskallinen sydän kuin luottavainen ja uskova sydän. Meillä on monta kertaa epäilevää. Meillä on sellainen epäilevä ajatus ja sitten seuraavien tulee ja vie sen pois, mitä me ollaan saatu. Tulee epäilyksen kanssa sun elämääsi ja tekee tyhjäksi Jumalan tekojensa elämässä. Joku ihminen sanoi minulle, että kyllä mä kun sitten uskon, hän oli jo parantunut. Hän oli jo saanut terveyden, hän oli jo parantunut. Hän sanoi, että kyllä mä sitten uskon, kun Jumala vielä kohtaa mun korvia. Niin tiedätkö, että kannattaa uskoa ihan pienemmässäkin. Ei tarvi, että tämä pitää parantua ja tämä pitää parantua, kun me ei voida antaa ehtoja Jumalalle. Me voimme vaan sanoa, kiitos Herra, että sä oot kuullut ja sä oot parantunut ja kohdannut minua. Pienessäkin asiassa. Eräs sisko, jolla oli varvas kipeä. Siis varvas kipeä. Ja hän sanoi, että ei edes viihtynyt, jotka tulla rukoiltavaksi varpaan takia. Mutta siellä oli niin monenlaista laivaa siellä kokouksessa. Mutta sitten kun mä löytyin hänen luonaan, niin hän sitten tuli sinne mun nukkumahuoneeseen ja sanoi, että katsoppa Pirkko tätä mun varvasta, että tää on tosi kipeä. Ja siinä oli oikeasti niin se varpaan kynsi oli painunut lihan sisälle. Se oli aina tulehtunut, hän ei pystynyt kunnolla pitää niin oikeasti kenkää jalassa. Mä sanoin, että miksi sä nytkö vasta sanot? Sä oottanut, minä ajattelin, että mä olin tämmönen. Siinä sitten rukoiltiin ihan lyhyt rukous Jeesuksen nimessä ja hän meni nukkumaan ja minä menin nukkumaan ja seuraavana aamuna hän sanoi minulle, että viime yönä Pirkko, niin sietämätön kipu tuli yksestään varpaaseen. Oi kun järkyttävä kipu. Ja sen jälkeen sinne terve ajattelee, että se kynsi tuli ulos sieltä. Se sattui kauheasti. Ja siihen liittyy vielä se, että eräs tohtori oli ollut siellä monet kerran yötä ja hän näytti tälle tohtorille sitten sitä varvastaan ja sanoi, että mitä tämän kanssa tehdään. Ja muistaakseni on järvilehto oli kysymyksessä. Ja hän oli vaan sanonut, että joo, kun tuohon tarvitaan lääkärin mukaan. Tuo ei parane muuten. Ja
Ja sitten kun heränneet paransi, he tulivat sitten vaimoon ja hän tuli uudelleen sinne yöpymään. Hän kysyi, että miten sun varpaan kynsi voi. Sä että katsopa, kun minä näytän sitä sulle. Ja sisko näyttää sitä, niin sanoi, että no niin, kävit sitten puukossa. Niin se on, että en ole käynyt puukossa, että herra leikkasi eikä. Ja kerrataan kirkossa. Ja se oli täysin selkeä. Ja sanotaan, että se on vähäistä, että en mä viiti tuota, niin tätä vähäistä varpaan kynsi asiaa tuoda. Mutta ei Jumalalle ole mikään asia vähäistä. Mitä tahansa hän sinulle tekee, ei se ole vähäistä. Muista, että se on aina suurta, kun Jumala henki kohtaa hän parantaa. Ylistatte Herraa. Halleluja. Ja oma kokemuksesta sanoin, että koskaan ei ole pientä palvelutehtävää. Mähän tein sitä virhettä monta kertaa, että mä sanoin puheessani näin, että mulla on tämmöinen pieni palvelutehtävä. Mä sanoin sitä aina, ihan, koska mä ajattelin niin. Yksi pyhä henki pysäytti minulle, että sanoi minulle, että Herra sanoi minulle, että ei ole olemassa pientä palvelutehtävää. Että kaikki palvelutehtävät, että Herra saa osuuttaa. Sen takia mä oon pannut sen pienen mielten syvään. En puhu enää pienestä, puhun kiitollisena palvelutehtävästä. Halleluja. Hei, mä sanon nyt tähän väliin. Jonkun hengitys on hankala. Sä et saa kunnolla, siellä on jotain sun keuhkoputkissa tai siellä keuhkoissa. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Isä, kiitos, että puhutaan kustelun keuhkoja niitä, niin paremmin. Kiitos, että keuhkot aukeaa. Ja Päikko rakkoilla, kaikki mitä siellä keuhkoissa onkaan, Jeesus, sä henkisi voimalla avaat niin, että tulee helppo hengittää. Jeesuksen nimessä terveys tulee ja terveys virrattua sinua. Ota vain vastaan Herralta. Halleluja. Anna koronaassa määrä paatraa. Herra, saat vähän painaa, koskettaa, pieni kosketus riittää, missä saat rauhaa. Halleluja, mä annetaan ylistys ja kunnia sinulle. Totisesti. Halleluja. Herra sanoo sinulle, kun sinä tarvitset minun rakkautta, niin pyydä sitä ja anna. Kun sinä tarvitset minun henkinen voimaa ja täyteltä, pyydä sitä ja anna. Sillä Herra antaa haltteista meidän jokaiselle. Me pyydämme hän vastaan, kun me annamme hän antaa. Kiitos ja kunnia Jumalalle. Halleluja. Yeshua, tämä antoran terana. Ole ylistetty Herraa.